alueella. Minkä kaupungin osa? Nyt on kyllä vähän pieni kuva, mutta kyllä sen siitä tunnistaa. Onko Tampere, Turku, Jyväskylä vai Kuopio? Vähän pienellä kuva, mutta se oli Tampere, eli nimenomaan vielä Länsi-Tamperetta. Ja tuossa lukee Tohloppi, on kyllä tosi pienellä kuva, toivottavasti kännykössä sun muissa on parempi, mutta siinä on Tampereen järvet, tuolla on Tesoma, eli tuolla Tohlopilla on muun muassa Pikku Kakkosen studiot. On tuolla tämän Tohloppijärven rannalla. Minkä nimisen bändin jäseniä ovat Guy Manuel de Homem Cristo ja Thomas Bangalter? Gojira, Justice, Modjo vai Daft Punk? Ja tosiaan arvonta menossa, eli osallistukaa tuohon mölkkyarvontaan, ei tarvi osallistua mölkkytietovisaan, kunhan osallistuu mölkkyarvontaan. Mölkkyarvonnan laatta löytyy myös tuosta lähetyksen alta. Minkä pelin laatikon kansi? RuneScape, World of Warcraft, Warcraft 3 vai Guild Wars 2? Minkä pelin laatikon kansi? No vovihan se siinä. World of Warcraft. Montako varttituntia on 3 tunnissa? 10, 12, 14, 16. Montako varttituntia on 3 tunnissa? No 12. Eli 4 varttituntia on tunnissa ja se kertaa 3 eli 12. Minkä maan lippu on kuvassa? Minkä maan lippu? Australia, Uusi-Seelanti, Fiji, Tuvalu. No joo, se oli Australia. Uudella-Seelannilla olisi eri tavalla nämä tähtöiset tässä, mutta tämä oli Australia.